Terve, Bianca! Terve! Terve! Me aiomme mennä leikkimään hiekkalaatikolle! Tuo huuto tulee! Tuolta, tuolta! Terve, Bianca! Auta minua! En pääse ulos linnasta! Moi, Maria! Joku sulki lumikin linnaan! Koitetaan avata! Vedetään kaikin voimin! Ei onnistu! Mutta missä avain on? Se on hiekkalaatikossa. Minä etsin sen! Avain on sinisessä munassa. Sinisessä munassa? Auta, Bianca! Leiti! Kuuletko? Avain on varmaan siellä. Katsotaanko? Avain! Avain! Juostaan avaamaan lukko! Hurraa! Hurraa! Bianca, kiitos! Mennään nyt minun luokseni kylään! Ne ovat taikavärejä. Bianca, haluatko muuttua keijuksi? Joo! Mennään sitten. Todellisilla keijuilla on aina siivet. Me piirrämmekin Biancalle siivet, eikö vain? Hurraa! Piirretäänkö siivet tähän vai toiselle puolelle? Tähän. Hyvä! Tuleepa kaunista! Lisätään kimalletta. Näin ikään. Onpa Biancalla ihanat kimalteet. Kimaltelet auringossa. Oho! Sinun kasvoillesi ilmestyi perhonen! Ja selässä on siivet! Olen keiju! Nyt minä tajun sinut joksikin! Minut vai? Kyllä, sinusta tulee kukkaiskeiju! Kukkaiskeiju? Ihanaa! Olenko minä jo keiju? Joo! Joo! Nyt meitä on kolme! Keijut, mennään lennolle! Sinustakin voi tulla keiju! Mutta sitä varten pitää totella äitiä! Nähdään ensi kerralla! Moi moi! Lähdetään lentoon!